Olin tässä tulossa aamupesua tekemään ja näki, että jaha, että ihan hyvän kokoinen hauki lähti tuosta. Pitihän se sitten nostaa ihan hyvin se piistihantti. Oli niin hyvän kokoinen, että kyllähän tästä saapi purtavaa. Täällä valmistuu meille nyt sitten haukia. Hyvältä näyttää. Olipa taas hyvä opetus, kun en kattanut kompassia vähän aikaa, niin olin kiertänyt niinku ympyrää. Oh, siis. Ja ihan sille hyvä matka. Mutta opetus, katso aina sitä kompassia ja karttaa. Ihan niinku vähän väliä, varsinkin kun menet semmosia sitten, missä ei ole polkuja. Jahas, se olisi sitten ahventa tänne. Rapatessa roisku. Saapa nähdä, tuleeko tänne asti ukkosta, kun tuolla etelämpänä ja lännessä siellä niin on aikamoinen ukkosrintama ja kuuluu ihan tänne asti se jyrinä. Kiva, että poistui tuo metsäpalovaroitus nyt. Ainakin toistaiseksi, niin pystyy nuo kalat tekemään tuossa notskilla. Tämmönen tuli päälle, aivan kuten vähän pelkäsinkin. Kova tuuli käy ja salamat välkkyy päällä. Heräsin tässä yöllä, nyt tuli toinen tämmönen kuin myrskyrintama tähän.
osittain irti ilmeisesti. Wow. Okei. Laitetaanpa tota. Täällä tota. Oi vittu. Perkele. Saatana. Se puhaltaa suoraan tota. Pian testataan tota. Miten täällä tuota hommat kestää. Aivan kuskista tämä myrsky. Ei pitänyt tulla tuolta päin tuulta ollenkaan. Ja tuota, kattoi vielä tuulen suunnan näin, niin ei, eikä tämmöistä myrskyä luvattu. Niin kuin ei itse alakuuta. Tällainen kyräkkä nyt täytyy tuota, tappi alkaa pelastamaan tästä nopeasti pois, ennen kuin se lähtee kokonaan irti. Retkeily voi joskus yllättää, kuten nyt. Nyt kävi tosiaankin semmonen hommelini, että tarppi oli myrsky repi sen tota, osittain. Tarpin tota, yhden naru oli repinyt vissiin rikki tai en tiedä mistä se oli pettänyt. Ja sitten tota, oli lähtenyt tarppi repaattaa ja sittenhän kun se saa vähän tuulta alle niin ja muutenkin se tuli suoraan tuolta, mistä ei olisi pitänyt tulla. No niin, öisistä ukkosmyrskyistä ja rintamista selvitty aika vähillä ja huonoilla öillä, mutta tota, sekin kuuluu retkeillä. Inarin erämaaseikkailu alkoi olla